terveisiä pyhästä maasta. Halleluja. Olin siellä, sain olla siellä pari viikkoa rukoilemassa ja ihmettelemässä, mitä se Jerusalemissa tänä päivänä tapahtui. Joo. Ja meillä oli 2500 ihmistä meidän rukouskokouksessa. Ja rukoiltiin, odotas nyt, se oli 150 eri 150 eri kansalaisuutta. Ja meidän rukoiltiin monenlaisten asioiden puolesta ja Israelin kohdalla tuli näitä rukoustoiveita israelilaisilta esimerkiksi siitä, että siellä on sellaisia haasteita jo esimerkiksi palestiinalaisten arabien kaupunkien laidalla on sellaiset punaiset kyltit, joissa esitetään uhkauksia israelilaisille, jotka mahdollisesti olisivat halukkaita tulemaan kaupunkiin, niin siellä on porttikielto ja uhkaus että tämä on kielletty, mutta sitten samaan aikaan itse israelilaiset, niin kuin juutalaiset, niin ovat siellä aloittaneet projekteja, joissa he sitten sulassa sovussa näiden arabien kanssa, jotka asettavat heidän uhkauksia, niin perustavat kouluja ja erilaisia yhteisöjä. Aamen, aamen. Ja tavallaan niin kuin se oli yksi rukousaihe, että tämmöinen tämmöiset projektit saisi siellä enemmän kannatusta myös palestiinalaisten puolella. Yksi toinen asia, mikä siellä tuli esille, oli se, että seurakunnissa mielipiteet ja näkemykset erottaa helposti ihmisiä toisistaan. Ja siellä on tosi paljon sitten semmoisia ihmisiä, jotka pyysivät siihen rukousta taas. Että varmaan hyvä Suomessakin. Mä en lähde pitkään teologiaan tämän asian suhteen, mutta se on yksinkertaisesti synnin laki, joka erottaa ihmisiä. Ja siellä loppupuheenvuorossa otettiin tähän kantaan, että rakastakaa vihamiestä, rakastakaa syntiä, rakastakaa niitä kaikkia ihmisiä, jotka tekevät syntiä ja tuokaa ne Jumalan luokse. Se on sellainen ratkaisu mun käsityksen mukaan, mutta sitten tavallaan, jos me lähdetään tuomitsemaan niitä, niin me ei saada ikinä niitä Jumalan luokse. Mutta siellä seurakunnissa se sitten liittyy kaikenlaisiin muihinkin asioihin. Siellä tuli tosi paljon erilaisia näkemyksiä ja näkemyseroja tuli esille siitä, että miten eri seurakuntien johtajat ajattelee asioista ja miksi sitten niin kuin ikään kuin tosi moni jää niiden seurakuntien ulkopuolelle sen takia, että ne ei niin kuin mahdu niiden skouppiin. Se oli semmoinen yksi haasteellinen aihe ja toinen haasteellinen aihe, mikä miten huomasin, oli se, että Jumalan voima oli vähän hukassa välillä missä seurakunnissa, mitä mä sain siellä, mihin mä sain tutustua niille. Ja kuitenkin tämä Raamatussa selkeästi mä tuossa yksi päivä ihmettelin, kun mä aloitin lukemaan tuosta apostolien teoista. Ja mä huomasin HUKSista, että mä olin päätynyt tuonne Pietarin kirjan loppuun. Se meni HUKSista. Mutta se mikä siellä toistui monta kertaa, mikä tulee just tähän asiaan mieleen, on se, että kysymys ei tässä, niin kuin siitä mä vakuutan viisaudella ihmisiä, oli se sitten viisausperustus ja sitten mihin tahansa niin kuin teksteihin tuolta Raamatusta, vaan meidän pitäisi niin kuin ilmentää Jumalan hengen voimaa. Mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin joskus raamatukoulussa muistan, kun meidän opettaja niin sanoi, että kuolleita voi herättää henkiin. Ja kohta sitten videon kautta hän demonstroi sitä, kun hän oli Syyriassa ja rukoili kuolleiden lasten puolesta kolmen osa henkiä ja sanoi, että näin se tapahtuu. Tämä on se voiman todistus. Ja tätä me kaivataan lisää Suomen seurakunnan. Seuraava voiman todistus, mikä hän opetti meille, että ihmisiä voidaan nostaa rullatuolista ylös. Se, että hän demonstroi sitä havaijalaisessa seurakunnassa ja 20 rullatuolia jäi sinne yli. No heillä ei siellä kiinni. Mä hyppään lyhyesti rukouksia tässä, koska tämä on mun mielestä niin yli hieno aihe. Kiitos paljon niitä siitä, että kiitos Jeesus siitä, että todellakin sä annat tämmöisen voiman tulla tänne Suomenkin seurakuntiin. Että Suomen seurakunnissa sun voimas alkaa ilmentämään itseänsä. Ei viisaat puheet, ei kauniit puheet, ei,
ei niinku semmoset niinku vaan sen voimistavan isän. Ja että tavallaan viisaat puheet helposti nostattaa sen lihan ja se puhuja on tosi hieno puhuja, tosi hyvä. Silloin se aina osoittaa siihen ihmisen lihan. Mutta kun me päästään siihen Jumalan voimaan, niin meidän sormi aina osoittaa Jumalaan, niin me annetaan kunnia Jumalalle kaikesta. Ei sille ihmiselle, joka puhuu hienoja puheita, vaan Jumalalle kunnia. Aamen, aamen. Ja tota, joo, tämä oli vähän hyppäys sivuun, mutta jotenkin tuntui tärkeältä asialta. Ja sama aihe sielläkin, siellä Israelissa seurakunnissa oli, että sitä rukoiltiin siellä, että sinne seurakuntiin saataisiin tätä Jumalan voimaa lisää. Aamen. Ja me tosiaan niin kuin Israelissa on niin kuin myös niin kuin jotenkin avauduttu enemmän siihen, että tavallaan, että kun se on kerran on se pyhä maa ja kaikilla on seurakunnilla ympäri maailmaa niin tosi usein ainakin jonkinnäköinen fokus sinne, niin siellä rukoiltiin sitten israelilaiset rukoilin maailman seurakuntien puolesta ja sitä, että se Jumalan valtakunnan ennalle asettaminen tulisi niihin seurakuntiin, jos se nyt näin voi ilmaista. Ja kaikki seurakunnat, jotka rukoilevat heidän puolesta, niin he nyt niin sanotusti antavat takaisin myös maailman seurakunnille rukoilemalla maailman seurakuntien puolesta. Ja siellä oli muistaakseni 1000 israelilaista niin kuin seurakuntalaista pastoria, jotka sitten rukoilivat. Ja rukoilivat ihan tosissaan. Ja että voi olla, että Israeli nykyään myös siunaa vähän niin kuin takaisinpäin, kun me siunataan heitä, niin Israeli siunaa meitä myös. Mutta rukoillaan vielä Israelin puolesta, että kiitos Jeesus siitä, että siunataan Israelin kansaa ja Israelin maata, ja kiitos Jeesus siitä, että sain kunnian olla paikalla, vaikka tässä ei hirveän laajaa skaalaa erilaisia uutisia ole, mutta sitä tärkeimpiä asioita, ja kiitos Jeesus siitä, että siunaa Israelin seurakuntia. Ja annat niille seurakunnille lisää sitä voimaa, vahvista teitä siinä voimassa. Ja kiitos siitä, että annat meille mahdollisuuksia jokaiselle sellaiselle, että haluaa niin lähteä sinne pyhään maahan. Kiitos tarvitsen siitä, että sä voit siunata ihmisen ja mahdollisuuksia, että he pääsevät sinne. Kiitos Jeesus. Tiedän monia ihmisiä, jotka haluaa sinne, mutta ei ole varaa, niin kiitos Jeesus siitä, että mä rukoilen, että sä annat mahdollisuuksia siunat ihmisiä sillä, että pääsivät tänne sinne Israeliin. Ja pääsisivät siihen asemaan Jumalan kanssa myös, että se voima alkaisi löytymään. Kiitos Jeesus. Joo, kiitos Jeesus. Ja kiitos Jeesus siitä, että siitä sun huolenpidostasi. Ja sitten oli vielä semmoisia vähemmistö, tai semmoisia niinku ihmisryhmiä, joiden puolesta erityisesti haluan rukoilla, niin siellä oli näitä vähäosaisia ihmisiä Israelissa paljon ja myös pakolaisia ja kaikki oli tosi huonossa niin kuin taloudellisessa tilanteessa, niin, että ruokaa ei löydy välttämättä, niin kiitos Jeesus siitä, että siunaat niitä vähäosaisia siellä Israelissa ja annat niille mahdollisuuksia saada ruokaa ja semmoinen iso rukousaihe myös, että kiitos tarvitsen siitä, että sä voit auttaa siinä taistelussa, mikä siellä Jerusalemissa oli tosi tiukka. Siellä oli vähän väliä, tuli vastaan semmoisia voimia, jotka yritti vaikuttaa ihmisiin. Siellä oli moni ihminen, joka totesi, että niinku tuli semmoinen ankeutus tai joku tämmöinen. Ja ne oli päivän tai kaksi junissa siinä demonisessa vaikutuksessa, mikä siellä Israelissa oli. Niin kiitos tarvitsen siitä, että anna kaikille ihmisille, jotka käy sitten, menee sinne Israeliin. Niin nyt annat niinku kyvyn taistella niitä henkivaltoja vastaan, koska ne oli siellä. Mäkin huomasin, että ne olivat tosi vahvoja, että joutui tosissaan taistelemaan, että se oli jatkuvaa se taistelu siellä Jerusalemilla nimenomaan, niin kiinnostaa myös siitä, että myös suojelet niitä, jotka ei sitä taistelua kestä niin, että ne Jerusalemiin menevät. Vaan voisivat mennä, semmoinen hyvä uutinen, että siellä pohjoisessa oli puhdas ilmapiiri, siellä ei niitä ollut enää. Niin, kiitos ja korjaa vaikka Jerusalemin ulkopuolelle. Ja kiitos Jeesus siitä, että voit antaa työkaluja siihen, että demoniset voitetaan siellä Jerusalemissa ja ne saa palaa pois. Ja, ja, ja,
ja sitten vielä niihin jännitteisiin, että silloin oli ammuttu yksi juutalainen poika, kun se oli pistänyt sormen taskuun ja huutanut alla kahkapaaria. Niin kiinnosti jos siltä, että niin, poliisi tampui sen siellä torilla, kun se teki tämmöisen tempun vitsinä. Ja kiitos Jeesus siitä, että saanut tämmöisiin jännityksiin sinne Israelin avun, että sen siellä saataisiin ne jännitysleveli, varsinkin nyt kun se muuri on rakennettu ja siellä ei enää semmoista niinku pommien suma ole, niin kiitos Jeesus siitä, että annat sinne jännityksiin avun, että tulee se siunaa se rauha sinne ja viranomaisille niinku ymmärryksen viisaalle niinku poistaa ne niinku aseita ja pommeja, mitä tahansa siellä on, niin että kaikki, siihen tulisi rauha. Ja meidänkin aikana se räjähti yksi pommi, se kuului sinne meille asti. Niin kiitos Jeesus, että teet semmoisen niin esteet laitat sinne, että semmoiset niin jotenkin saadaan ne pommit, kaikki aseet jotenkin sellaisiin käsiin, oikeisiin käsiin, semmoisiin käsiin, jotka ei niin kuin aiheuta siellä ongelmia. Eli pois terroristeilta ja kiitos Jeesus siitä, että saat autot kytkemään ne terroristit, tuhoamaan ne organisaatiot tavalla tai toisella, jotta ne eivät pysty niin kuin aiheuttamaan noita ongelmia siellä. Kiitos Jeesus. Eli terrorismi on edelleen totta, siellä yksi pommi räjähti tässä pari viikon aikana ja sitä rukoillaan jatketaan varmaan rukousta, että minulla auttaa siinä, että terrorismi kytkettäisiin, saataisiin kitkettyä sieltä pois. Ja mitäs muuta? Kiitos, että nähdään, että aloitat rukoillaan vielä, jos on hyvä, että sinä aloitat rukoillaan. Joo, kiinnostaa niitä siitä, että autot meitä vielä niin sen verran, että kiinnostaa niitä siitä, että autot meitä perustamaan niitä rukousyksiköitä, oli ne sitten 247 ja muita tahansa, jotka voivat tukea kaikissa seurakuntia, mutta myös Israelia ja kiinnostaa niitä siitä, että voit antaa rahoitusta näihin rukoushuoneisiin, joita tarvitaan siihen, että me voidaan taistella oikeasti hengessä eikä leikisti. Kiitostaan myös siitä, että annat niitä opettajia, jotka oikeasti osaa rukoilla hengessä ja totuudessa. Kiitostaan niissä erityisesti voimassa. Kiitostaan myös siitä, että johdatat näissä asioissa. Semmoinen vielä, mitä siellä oltiin, mikä oli yksi tärkeimmistä agendoista, oli just tämä rukoushuone 247, jota oli rakennettu. Mun pitäisi lähteä vähän melkein jokaisen maan osaan katselemaan niitä. Taimaaseen, Malesiaan, Intiaan, Boliviaan, Meksikoon, Tanskaan. Joka puolelle tuli kutsuja ja näitä kosmonen asioita. Pohjois-Navolle pitäisi lähteä. Hyvä! Halleluja! Niin näitä rukoushuoneita, niin tavallaan musta tuntuu, että kristillisillä on aika niin kuin jotenkin yhdistyä ja myös ekumeenisesti ja ottaa tosissaan tämä rukoustaistelu, koota ihmisiä ja joukkoja yhteen niin, että ne kaikki maailmanlaajuisesti voisi jollakin tavalla toimia yhdessä ja yksimielisesti, että jossakin maissa on jonkun mukaan on käynyt niinkin, että toiset rukoilee toisten suuntaan ja toiset toisen suuntaan ja sen jälkeen se on vähän omituinen juttu, niin kuin tässä Ukraina-Venäjä-sodassa, niin monesti rukouksissa on huomannut, että Venäjällä on jotakin ihmisiä, jotka rukoilee päivästäisen sitä tilannetta ja kuin mihin mä rukoilen sitä niin kyllä meidän pitäisi olla vähän niin kuin yksimielisesti yhteensuuntaan vetää sitä köyttä ja mikä se sitten raamatullinen niin kuin suunta tämmöisessä sodassa voisi olla, niin olisiko
sulla on rauha, en tiedä. Kyllä, totisesti. Mutta, joo, aamen. Mutta siihen mä rukoilen vielä taivaan, niin sä auta meitä kristittyjä maailmanlaajuisesti ja suuntauksesta riippuvan ortodokseja ja katolilaisia, mitä ketä tahansa, niin auta meitä niin kuin jotenkin saamaan yksimielisyyttä tähän meidän rukouselämään ja kaikkea siihen työhön, mitä sä taivaan, niin sä haluat tehdä itse kunkin kautta. Että tulisimme yksimielisyyttä enemmän ja ekumeenistä rukoustoimintaa enemmän, semmoinen rukous, jolla haluan vielä tuohon esittää tähän aiheeseen. Yes. Okei, okay, hyvä. Hei, mutta tämä oli vähän pitkä höpötys. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Ja mä lopetan varmaan tässä, ei hirveästi muuta ole. Aamen. Mä tulin vähän siunausta kaikille ja mä vielä kysyn Pyhät Hengät, onko siinä jotakin, mitä hän haluaisi, mä rukoilen jonkun puolesta, jos sattuu olemaan joku juttu, niin kiitos Pyhän Hengät, voi näyttää, on vielä sulle joku asia, minkä sä haluat, että mä rukoilen jonkun puolesta. Kiitos Pyhän Hengät, että näytät, jos on jo. No mä rukoilen jonkun missioiden puolesta, jonkun puhujan tehtävien puolesta. Kiitos tämmöisen siitä, että niin kuin se sinä puhujan, oli se sitten mikä taas se nimike, niin kiitos tämmöisen siitä, että sinulla on tämän puhujan työtä ja kiitos tämmöisen siitä, että voit antaa lisää sun niin kuin ilmestystä hänelle, vahvista häntä siinä rakkaudessa, vahvista häntä siinä voitelussa, vahvista häntä siinä kaikessa. Ja kiitos Jeesus siitä, että sä teet tietä tälle henkilölle. Jeesus, kiitos Jeesus siitä, että sä vapautat henkilöitä, myös sun henkilöitä, Jeesus, tekemään tietä tälle henkilölle. Jeesus, murranne muurit, Jeesus, vedetään alas ne muurit sieltä Jeesuksen nimessä, että yrittää sitä ja häiritä hänen työtään Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä, kiitos Jeesus siitä, että murranne muurit. Aamen sun veresen. Aamen. Kiitos Herralle. Niin paikkoihin niin tarvittiin. Aamen. Aamen. Halleluja. Siitä huolenpidostasi myös. Eli mä koen myös vielä taloutta tälle ihmiselle, niin kiitos Jeesus taloutta, että annat sen provision tulla. Eli se taloudellinenkin, niin kuin kaikki mitä tarvitaan, niin tulisi Jeesuksen nimessä. Että etsikään ensiksi mulle valtakuntaan, niin kaikki muu teille annetaan, niin kiitos Jeesus siitä, että siunattaa henkilöä niin taloutta just sillä periaatteella. Ja kiitos Jeesus siitä, että se tulee se siunaus. Ja kun me vaan uskotaan, niin siihen mulle tulee siunaus. Kiitos Jeesus. Siitä huolenpidosta. Aamen. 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 Aamen.